Jossa no jotain siellä näkyy. Joo, okei. Noniin. Metro Arena Espoo 17.12.2016 isoin yleisö, millä me ollaan ikinä soitettu. Eikö jonkinlainen logiikka sitten johtaa siihen, että se on myös kovaa Mä muistan viime vuotisen. Siitä on todisteita. Biisin käyttöohjeet löytyy ruutu.fistä. Älkää menkö kattoo nyt. Tehkää kotiläksyjä ensi vuodeksi, jos ei taitu. Mut hei, kuinka moni näkee Raskasta ensimmäistä kertaa livenä tällä hetkellä? Siellä on aika montakin noviisia. Joo. Eli toisin sanoen, jos ette tunne biisiä, niin kyllä se tarttuu nopeasti päälle. Tuo teksti on tietysti vähän hämärä. Mutta anyways, pitäisikö meidän kokeilla tätä uudestaan? Joo. No niin. Erkka, pidä korvat auki. En mä ole. Selkeästi on lujempaa. Täällä ihmisillä on toivoa. Kai. Onko meillä mitään sellaista niinku kummempaa psykologista sodankäyntiä tähän? Onko sulla mitään? Mulla ainakin on. Mulla on ehkä se tavallaan se fyysinen puoli. Okei, mun on pakko sanoa vähän kadehdin meidän FOH-miksää Kimmo Aholaa. Sillä on ollut aivan ihana takapuolten meri sen nenä edes koko illan. Ja 31 aikaisempaa keikkaa myös. Joo. Teillä on kaikki ihan kohillaan tästä ensimmäinen sektio, mutta me tiedetään kaikki, niin kuin tietää mun opettajat Timo ja mun valmentaja Mika ja kaikki, jotka on täällä, että te kaikki näytätte ja kuulostatte ihan hemmetin paljon paremmilta, jos te nousitte seisomaan. Kaikki nyt! No niin, eli tässä vaiheessa Erkka on suorittanut tämän niin sanotun fyysisen sodankäynnin. Ja näyttää olevan, että fyysistä liikettä tapahtuu hyvinkin paljon. Seuraavaksi siirrytään psykologiseen sodankäyntiin. Eli koska meikäläinen nyt on silloin tällöin itsekin harrastanut laulamista, mä tiedän vähän, että minkälaisia henkisiä otteita siihen liittyy. Ja tärkeintä on tietysti, että täytyy olla sellainen sopiva, ajattelematon, tyhmän rohkea ja muutenkin pässinpää, että tulee tänne tällaisen lavan keulaan ja sit siellä yhtäkkiä on melkein 6 tonnia ihmisiä, vai onko niitä jo kohta enemmänkin, töllistelemässä sua. Ja tässä sitä vaan. Moro, Avina Pelleille! Eli se mihin mä tästä tähtään on se, että minua ei yksinkertaisesti nolota eikä hävetä. Ja teidän pitäisi nyt kyetä samaan. Eli te unohdatte itsenne, ette noloile, ette hynnyile, ette pelkeä, ette häpeile, vaan niinku vedätte, varsinkin nyt kun pääsette siellä vielä seisalle, niin vedätte keuhkot pitkänä täyteen ilmaa, valmistaudutte avaamaan sen leipänäven siinä lärvissä ja sitten puhallatte sen ilman ulos tuolla biisitekstillä ja laulun melodioin ulos sieltä kropasta. Ja näin se tapahtuu, mutta ette mieti sitä sen enempää, vaan annatte vaan tulla niin lujaa kuin lähtee. Ja ette missään tapauksessa kattele muita, että jos ne vetää hiljempaa, niin minäkin vedän. Me ei sulata sitä. Jos ne vetää hiljempaa, niin tönäskää ne nurin, koska niistä ei ole mitään hyötyä tässä vaiheessa. Ai että se lämmittää jostain syystä mun sydäntä nähdä basistin tuuppaavan kitaristi kumolla.
Okei, eli mä annan teille viimeiset ohjeet tässä vaiheessa. Aiotteko te nöyristellä? Aiotteko te pelätä? Aiotteko te noloilla? Aiotteko te hävetä? Te olette valmiita. En mä ole lapsen. Tämän takia Marko Naos on täällä. No niin, kiitoksia hyvin paljon, tuo oli oikein hieno